Alkuvuonna Ruotsissa julkistetun raportin mukaan Pohjois-Ruotsiin suunnitellut valtavat teollisuusinvestoinnit tulevat tarvitsemaan sähköä kymmeniä terawattitunteja lisää vuoteen 2030 mennessä. Sen myötä sähkön hinta uhkaisi nousta moninkertaiseksi paitsi Ruotsin Lapissa myös Suomessa. Kuluttajiin tämä uhkakuva osuu hyvin, etenkin tammikuun ennätyspörssihintojen takia, mutta todellinen tilanne on todennäköisesti paljon positiivisempi. Kysyimme asiaa energiavaikuttaja Hannu Linnalta ja samalla selvisi, että Linnan mukaan keskustelu sähkökapasiteetista on itse asiassa Suomessa täysin väärillä urilla. Tervetuloa Big Science-kanavalle. No kyllä se niin yllättävää oli. Minusta se on näin, että siinä on ikään kuin herkkyystarkastelu, jota on ajateltu vähän niin kuin staattisena, että ikään kuin muut osapuolet eivät reagoisi siihen, että jos sähkön hinta tuplaantuu. Ajatellaan ensinkin, että miksi se tuplaantuisi. Siksi, että sinne syntyisi teollisuutta, jonka idea on halpa sähkö. No senhän tietää, että jos heillä on etukäteen tiedossa, että sähköhinta ei olekaan niin halpa, niin silloin sitä investointia kyllä pohditaan vakavasti. Toinen seikka on sitten se, että nyt kun tämähän nousi siinä yhteydessä, kun Suomen hinta-alue ja sitten Pohjois-Ruotsin hinta-alue, sinne tulee tämä Aurora Line, joka vahvistaa sitä entisestään, jolloin se tarkoittaa, että ne hinta-alueiden hinnat yhdistyy. Niin ei suomalainenkaan sähkön tuottaja ole niin yksinkertainen, että se vaan sivusta toimettomana katsoisi, jos potentiaali tupla sähkön hintaan on olemassa. Kyllä sieltä syntyy silloin uutta tuotantoa, joka sitten täyttää sitä aukkoa. Ja sen takia voisi sanoa näin, että halpaan sähköön on edelleen mahdollisuus. Kulutuksen merkittävää kasvua on kuitenkin näköpiirissä ja vuosi 2030 tulee vastaan hyvin nopeasti. Ainakaan ydinvoimaa ei tuohon mennessä lisää ole rakentumassa, joten millä kysyntään sitten vastataan? Pohjoisen Ruotsin ja Suomen vahvojen siirtoyhteyksien muodostama yhteinen sähkömarkkina näyttää joka tapauksessa erilaiselta kuin tänään. No mun mielestäni se ajatus siitä, että se on korvattava ydinvoimalla, niin se on jo ensimmäinen tämmöinen virhepäätelmä, koska paljon nopeammin syntyy edelleen lisää tuulivoimaa. Ja sitten se kyky tuulivoiman siirtoon, niin se on kuitenkin ihan hyvä. Totta kai tuulivoimassa on sikäli haasteensa, että se riippuu siitä tuulesta. Mutta siihenkin alkaa olla jo tekniset ratkaisut. 2030 mennessä me ollaan varmaan jo vedyn suhteenkin aika paljon paremmalla mallilla, mitä tällä hetkellä. Osa siitä teollisuudesta, jota sinne suunnitellaan, niin sekin perustuu siihen vedyn hyväksikäyttämiseen. Ja vetyteknologialla ja sitten tuulivoimalla niillä on toistensa kilpailukykyä parantava vaikutus. Minkälainen energiamarkkina tässä pohjoisessa Ruotsissa ja Suomessa tulee sitten olemaan vuosikymmenen vaihteessa? Kyllä mä koen näin, että se vahvistaa molempia. Että kaiken kaikkiaan se, että syntyy lisää tuotantoa, syntyy lisää kulutusta, se tuo elinvoimaa, se tuo työpaikkoja, se tuo vientiä ja sieltä kautta se tuo hyvinvointia tälle alueelle. Että se on kaiken kaikkiaan erittäin positiivinen asia. En tiedä, miksi tämä vähän koetaan niin uhkakuvana. Se on mahdollisuus ennen kaikkea. Hannu Linna on kritisoinut energiapolitiikkaa, jossa olemassa olleesta fossiilisesta säätövoimasta tehtiin mörkö ja laitokset suljettiin. Vakaa ja nopea säätövoima on keskeinen kysymys aikakaudella, jossa olemme hyvin pitkälti sääriippuvaisten tuotantomuotojen varassa. Vanha säätöön kykenevä tehon tuotanto, hiilivoimalaitokset ja muut, niin ne ovat niin kuin häipyneet markkinoilta. Niin silloin se säätömarkkinakapasiteetti, tuotantokapasiteetti on käynyt hyvin ohueksi, jolloin se tarkoittaa, että tyvenenä päivänä tullaan äkkiä niin kuin kalliille tuotantomuodoille ja kun halvat tuotantomuodot on käytetty, niin silloin markkinahinta automaattisesti nousee korkeaksi. Sitten taas kun sattuu tuulinen päivä ja sitä kapasiteettia on paljon, niin se tuppaa menemään sinne hyvin alas. Ja nyt sitten se on paitsi tuotantokysymys, jonka mä uskon, että markkinat hoitaa, että sitä tulee kyllä lisää. Paitsi että tuottajat on nyt epävarmoja siitä, että minkälainen sääntely siihen on tulossa ja ne ikään kuin eivät uskalla oikein lähteä liikkeelle.
No tämä tuotantopuolesta. Mutta sitten on tietysti tämä kulutusjousto, niin sanottu kulutusjousto, josta on aavistuksen verran puhuttu enemmän kuin mitä sieltä niin kuin välttämättä löytyy. Et kyllähän nyt kulutus on joustanut 2 hurjana talvena muutaman päivän aikana. Se on joustanut todella paljon. Mutta sitten pitää kysyä, että millä hinnalla? Siellä on täytynyt joustaa semmoisissa paikoissa, joista teollisuus ihan oikeasti kysyy, että heillä, ja on sen perään huolissaan, että kuinka paljon he olisi sinä aikana voinut niin kuin tehdä sitä omaa toimintaansa ja saada lisäarvoa sieltä kautta. Sen sijaan he ikään kuin on talkoissa mukana. Ja samoin kyllä se on kuluttajan kannalta elintason laskua, jos ei voi elää aivan niin kuin vapaasti vanhaan malliin, vaan joutuu ikään kuin palvelemaan sitä, joka aiemmin oli palvelija. Ja siinä mielessä kaikki tämmöinen kulutusjoustoon liittyvä asia tulisi saada automaattiseksi niin, että se ei häiritse ei elinkeinoelämän toimintaa eikä ihmisten asumista. Hurjimmillaan kulutusjoustolla pitäisi leikata huippuaikana jopa 7300 megawattia, eli 7,3 miljoonaa kilowattituntia. Tavallinen ihminen voi pohtia, että onko se edes mahdollista. Tätä sähkön pörssihinnan rajun vaihtelun tasaantumista varmaan kaikki odottaa, mutta olisiko itse nähnyt sen tilanteen, mikä tammikuussa syntyi, 2 euroa kilowattitunti? No kyllähän se pelko on niin kuin ollut olemassa. Että se ei tarvitse mitään muuta kuin huono tuuri siihen tilanteeseen, että meille tulee nämä ääriolosuhteet. Ja kyllä sen pelossa, no itsehän mä olisin niitä dieseleitä rakentanut silloin jo aikaa sitten. Että harmittaa, että niitä ei ollut olemassa. Markkinat selvisivät tilanteesta, mutta aika kohtuuttomilla hintatasoilla. Kyllä sieltä markkinahinta löytyi, mutta se mekanismi näytti, miten ylös se menee, kun puuttuu tämä kyky tehon tuottamiseen. Suomessa käydään tarpeellista keskustelua sähkön tuotantokapasiteetista, tuotantotavoista ja siitä, että miten sähkö saadaan riittämään. Linnan mukaan keskustelu sähköstä on itse asiassa täysin väärillä urilla Suomessa. Sähköä pitäisi käsitellä hyödykkeenä. Joo, kyllä, mä olen sitä mieltä. Se on normaali hyödyke. Sen ainoa poikkeus on siinä, että se pitää toimittaa valon nopeudella. Ja se, että se pitää toimittaa sillä nopeudella, tarkoittaa, että varastointia, kuten kaikissa muissa hyödykkeissä, niin sitä ei oikeastaan ole. Jolloin vaatimus siihen, että kyky tuottaa hetkellisesti huippu, se täytyy olla olemassa. Ja siksi siihen täytyisi kiinnittää paljon enemmän huomiota. Ja sitten tähän liittyy toinen asia. Se on se, että Suomessa on aina ajateltu, että kuinka paljon me tarvitsemme sähköä. Ja se on niin kuin virheellinen ajattelu. Miksi me ei metsäteollisuuden osalta kysytä, että paljonko Suomi tarvitsee metsäteollisuuden tuotteita? Jos me olisi metsäteollisuus rakennettu tämän kysynnän varaan, niin kyllä meillä olisi muutama kenttäsirkkeli ja paperitkin varmaan tuolta ulkomailta. Siinä täytyy olla hyödykkeen osalta globaali kilpailukyky sekä sillä raaka-aineella että jatkojalosteilla. Ja nyt vasta meillä on mahdollisuus niin kuin sähköä viedä. Jos sähkö on vietynä kilpailukykyinen, silloin se on kilpailukykyinen myös kotimaiselle teollisuudelle. Nyt on kaikkien aikojen mahdollisuus rakentaa semmoinen 1,5-kertainen omavaraisuus Suomeen. Ja silloin kun on hyvät hinnat, niin kaupataan myös sähköä. Ja sitten kun hinnat on huonommat, niin toivottavasti kykenemme jatkojalostamaan sitä tuotteeksi niin paljon kuin mahdollista. Ja tämän ison ajatuksen haluaisin niin kuin saada myytyä kaikille, että ei saa edes kysyä, mikä on riittävä määrä suomalaisille. Riittävä määrä on se, niin kauan kuin me tehdään sillä globaalisti hyvää bisnestä. Niin vaikka se olisi 5-kertainen määrä suomalaiseen käyttöön verrattuna, niin se on silti järkevää. Big Science seuraa uusia teknologioita, innovaatioita sekä ottaa käsittelyyn yhteiskunnallisia kehityshaasteita niihin liittyen. Tilaa kanavan ilmoitukset, niin pysyt kehityksen kärryillä helposti käyttämällä vain muutaman minuutin viikossa. Kiitos katsomisesta. Nähdään seuraavassa videossa.